Eli moi, mä oon Jonion Geitel ja mä opiskelen Sibelius-lukiossa. Mä täytän 18 tammikuussa eli on 90 syntynyt. Ja mä opiskelen laulua Popiats-konservatoriolla ja se on niinku semmonen pääjuttu, mitä mä teen. Sitten mä teen työkseni niinku duppauksia erilaisiin lastenohjelmiin, tällaista ja projekteja, mitä nyt on tullut tehtyä tässä vuosien varrella, kaikenlaisia musikaaleja ja sen sellaista. Ekan kerran, no mä kuulin silloin, kun mä olin hakemassa siihen, eli tuolla koekuvauksissa ja sit mä ajattelin, että tästä tulee varmaan aika hauskaa, koska nuoria paljon mukana ja silleen sama homma niin kuin näissä musikaaleissa, että pääsee tekee kavereiden kanssa hommia ja töitä ja silleen, että niin kuin, varmasti tulee hauskaa, ajattelin silloin. Mulle vaan soitettiin tuolta roolituspalvelusta ja sitten mä oon muutenkin käynyt siellä jonkin verran koekuvaamassa tai koekuvauksissa ja sieltä sitten tärppäs tää. No mä mietin, että tää mun hahmo oli ensinnäkin tosi silleen sopiva mulle, että se oli tämmönen rento ja vähän erilainen kuin nämä muut tässä sarjassa ja tämmönen aika taiteellinen tyyppi ja silloin tuntui, että kyllä siitä jotain varmaan sitten tuleekin, että ihan sopivalta tuntui silloin kun luki sitä ja mä tykkäsin silloin heti saman tien siitä käsiksestä, että se oli mun mielestä tosi hyvä. Tää ei ollut tämmönen kuitenkaan perus mitä normaalisti näkee suomalaisia niin kuin sarjoja, että niissä on hirveästi kaikkia ongelmia just alkoholin ja muun tällaisen kanssa, niin tässä ei oikeastaan semmoista kauheasti ollut. Niin ei ollut liian raju todellakaan. Ennen kuvauksia meillä oli aika paljon treenejä Hannan kanssa ja käytiin sitten eri lailla läpi näitä hahmoja. Ja kyllä mä sitä silloin odotin tosi paljon, että pääsee kuvaamaan. Kuvausten aikana oli siistiä se, että kaikki niin kuin toimi meidän vuoksi tavallaan. Että siellä oli tosi paljon ihmisiä, jotka niin kuin silleen hääsäs meidän takia ja toi meille ruokaa ja järjesti cateringia ja kaikkea tällaista, niin se oli makeata ja kun sitä ei ole niin kuin aikaisemmin ollut silloin päässyt ihan kauheasti tekemään jonkinlaisia pieniä rooleja olen tehnyt, mutta niin kuin, ei tolleen noin isossa mittakaavassa. Ei mua kauheasti harmittanut koskaan, tai väsyttänyt, koska ne oli aika suht niin kuin kohtuullisia ne työpäivät, että ne ainakin mun osalta, että ei ollut mitään semmosia ihan sairaita puserruksia. Mä odotan innolla sitä, että tää nyt tulee ulos, ja koska sitä on odotettu jo aika pitkään, tää on kuitenkin jo toissa kesänä kuvattu. No silloin kun jossain vaiheessa jotkut kohtaukset ei oikein mennyt ja meinas tulla turhautuminen, niin ehkä semmoset muistot ei ole niin hyviä, mutta aina sitten kuitenkin jotenkin sujuu. Paras muisto, ehkä, no just se, että sai niinku, kun mä jo osan ihmisistä, ketä tässä sarjassa oli mukana, niin tunsin etukäteen. Ja sitten kun niiden kanssa sai niinku tehdä tätä sarjaa ja pitää hauskaa, niin se oli ehkä niinku kivointa.